Ja, missäs me ollaankaan tänään? Olemme Duke Nukem Foreverin DLC Two Forge One Bridge mapissa. Ja miten vitussa sen sanotaankaan? Taustalla hajoilevat Saana ja Silent. Se kyllä minä vaan, joka hajoutuu. No, kuulosti ihan kummat. Ja, mutta tää on tällainen ihan vitun hieno. Tää kun... Tää TF2:n mappi on lavastettu tämmöseen vitun elokuvastudiolle. Hieno. Voi vittu, tää on hieno. Tää on niinku... Täällä pitäisi olla vissi joku ekstra asekki. Mut mä en aina kaikki ne löytänyt sit. Uskohan se... Muistanko mä väärin, jos mä sanon, että... Heavin minigunni pitäisi olla täällä jossain. En ole löytänyt sitä ikinä. Mä en tiedä, mitä vittua varten mä edes pyörin täällä, kun tää on... Multiplayeri, on täällä yksi. Ilman botti. Surullista. No ui vittu. Hei, freezerin. Tää on paska. No joo. Okei, no tästä tulee vaikka sit esittelyvideo, missä mä esittelen nää kaikki paskakasat. Kuulostaa joo. Laadukkaalta. Siinä oli ensimmäinen DLC-paskan mappi. Sitten seuraava. Mikäs vittu se on? Erection Site. Mä aina hajoon tuolla. Call of Duke. Se on hieno kenttä. Hotel Duke. Call of Duke. The player with the highest score wins the match. Vitun vihjeet on niin jäätäviä joskus. No niin. Mikä se oli? Jossain, muista joku, semmonen vihje oli, kun oli tullut joku latausruutu tai joku, niin sit, jos kuolet sen takia, että tipahdat korkeasta paikasta, se on todennäköisesti oma vikasi. Eikö se taisi olla Foreveris just sellainen? Tässä on niitä kaikki ihan vitun tyhmiä, että yritä väistellä vihollisten ammuksia, välttääksesi kuolemista tai jotain. Niin, sä oot no shit. Nyt me ollaan kuitenkin kodi parodia mapissä. Tää on tällainen hieno, että valaistusta on muutettu tälle, että on tällä vittu harmaa ja tää on joku vitun rauniokaupunki. Tää on muuten aika vitun hieno, vaikka tää ihan persästä. Hyvin vittu ylivalotusta. Tää näyttää ihan kodille melkein. Näyttää ihan kodille. Koti. Joo. Oli hauska. Mut mä en jaksa sen enempää tätä esitellä. Mä vaan näytän, että tää on tällainen. Tää on aika iso tää mäppi. Tuolla on tollasii pomppupassia. Oh yeah. I'm bringing a sexy bag. Waiting for players. No niitä ei kyllä nyt taida olla tulossa. Otan vielä vähän aseistusta ja katson, minkä näköinen tämä on ikinä ollut tää. Paitsi kerran, kun mä kävin paskomassa täällä ousu. Mitä? Joo. Oliks toi tarpeellista tietoa? Se oli ihan vitun tarpeellista. Ja mä... Mä oon hiljaa. Ehkä mun pitäis olla. Ollaanko me vähän sienissä? Mennään seuraavaan kenttään. Mennään sandboxiin. Tää ei oo kyllä edes näyttämisen arvo, mutta tää on ihan paska. Mä menen tänne nyt silti. Tavaa tällä vitullinen hiekka laatikko. No ei kai. The player... Taas sinulle sama vihje. Niin. Tavaa tällä vitu hiekka laatikko, missä kaikki on kutistuneet. Tää on ihan perseestä. Tässä on mitään vitun järkeä. Tää on tällainen paskakasa. Täynnä jotain paskaa, mistä ei oo mitään hyötyä. Kerran pelasin Capture the Babe pelimuotoa täällä. Pelimoodi. Mikä vittu se on? Sitten on tällaisia hienoja duke puupalikoita. Leikkikalu paska helvetti. Stiili. Hei, tuolla on duke-figuuri. Se ei melkein näkyy normaalisti. Jaa. Tää on kuitenkin tällainen ihan paska. En suosittele ikinä pelaamaan täällä. Se meni siinä, se oli niin nopeasti vielä. Viimeinen mappi. Minun suosikkini, koska se on Doom 2:sta. Se on Doom 2:n ensimmäinen kenttä. Se nimi on Inferno, mutta se ei liity. Se ei ole muuta todellakaan sen mapin nimi. Ja tässä on vähän kustus sen mapin idea, koska se on alun perin sellainen Entryway-niminen kenttä, joka on sellainen avaruusasemapaska, mutta tää on tällainen Inferno-paikka. Muuten sama kenttä. On aika selkeä tätä selostus. Hei, saaks te jo mennä tästä? Haluun tonne. Miten tonne pääsee? Paskaa! Noin. No fishing, mitä? Jaa!
Siinä on BFG. Mitä DFG? Tää on niinku Paronia-versio. Doom-pelien BFG 9 tonnisesta. Joo. Joo. Ammu Dustal seinään. Joo. Vitun hieno. Hyvä silleen esitellä tätä kenttää ihan innoissaan, kun kukaan ei tiedä Doom-pelejä saatana, kun kaikki jotain vitun jonne, jotka on syntynyt jossain 2000-luvulla. Joo. Ei siis... Hei Holoduke. Ei siis millä pohjalla ketä 2000-luvulla syntynyt. Joo, ei voi käyttää Holodukea, jos on yksintä. Onks se ollut niin kiva? Mä otan lisää botteja josta. No ei. Tää on tällainen kiva kuitenkin tää kenttä. Mitä vittua? Oh. Doom 2 tosta nurkasta saa haulikon. Men exitti. Täällä on exitti. Mitä vittu? Täällä on ku käytävä. Joo. Se oli sellainen DLC. Hyvin mielenkiintoinen. Mennään vielä katsoa mitä kaikkea mä oon unlockannut multiplayerissa. Joo. Vittu. Hyvä vittu. Erittäin mielenkiintoinen ja todella hyödyllinen. Rästi ajattelee itseäsi, Herman. Voi pittu! My digs. Oh. Mitä? Ai niin, tää on tää. All those my curves kai. And me with no breaks. Se on minun... I surrender to you, Monsieur Duke. Palvelijani. I surrender. Joo. Niin mukava, kun sitten onkin katsella, niin... Joo. Mitäs vittua? En mä unlockannu vielä mitään. Joo. Tässä voi unlockkaa tavaraa, kun saa leveli tässä multiplayerissa. Mahtavaa. Babe. Holmeson Twins. Babe. Yksikkö. Ja sit saa kaksoset. Mitä? Jaa. Joo. Mutta tää on ihan vitun mielenkiintoista. Mä menen juomaan kaljaa ja sit mä lopetan tän kuvaamisen. Kaljaa. Hyvin vittu oikeesti. Sä oot ihan vitun erä. Mitä? Joo. Otetaan tästä. Tää on hiton paska musiikki. Hei, täällä on vielä donitsee. Otetaan vielä niitä. Sitten katsotaan, että leepisestä ikkunasta tulos. Sitten kuva feidaa.